Mulla ei mitään yksittäistä parasta muistoa, niin kuin siellä on niin paljon hyviä juttuja jäänyt mieleen, mutta varmaan semmonen on noin kaikki viikonlopputurnaukset silloin, varsinkin C14, C15 ikäluokassa, Premier Cupit ja Kai Palmanit ja tämmöistä varsinkin, kun ei semmoista nykyään ole, että pelataan niin kuin monta peliä on viikonlopputurnaus ollaan jossain hotellissa näin, niin siis ne on niin kuin ne, mitä on junnoja muutenkin parasta ja PKs varsinkin, niin kuin sieltä on paljon hyviä muistoja. No ensinnäkin se, että tuommoinen pitkä loukkaantuminen silloin on, voi kehittää muita ominaisuuksia, niin kuin, että tavallaan kaikki hyöty, mikä sitten sit voi ottaa irti, niin kannattaa ottaa ja sitten kiinnittää huomioon muutenkin siihen fysiikkaan, että miksi niitä loukkaantumisia tulee. Ja sitten, että kyllä niin kuin itse varsinkin nuorempana on ollut paljon vammoja ja niin aina niistä on kuitenkin sitten tullut takaisin, että se on vaan niin kuin, tavallaan kyllä sit, kova työnteho pääsee kyllä niin loukkaantumista takaisin ja ei pidä unohtaa sitä. Tavallaan kun olet loukkaantunut, niin se tuntuu kaksi kertaa makeammalta päästä takaisin ja oppii arvostaa sitä, että on kunnossa. Muistakaa treenata lujaa, mutta älkää kiristäkö hampaita. Muistakaa pitää homma hauskana ja luottaa itteenne.